Kello ei ole edes 5. Näytän vähän millaista täällä. Alkaa tulla aamu. Mä heräsin jo 4, en mä saanut enää unta. Vitsi jännittää, miten mä pärjään siellä. Tässä onkin ihan idiootti, että kaikki mut on 100 kertaa fiksumpia ja sanoo kaikkea tosi tyhmää. Se on jännä, mä en yleensä niin paljon pelkää tämmöstä. Mua pelottaa se, että mä en oo tarpeeksi fiksu. Pitäis lähteä varmaan aamupalalle. Tilanne on semmonen, että mulla ei vieläkään laukkua. Se on varmaan tuolla alhaalla. Mä lähden nyt aamupalalle. Valitettavasti kello on 6, niin ei täällä oikein mikä auki kuin Starbucks. Kaikki nuo ihanat pikkuset ranskalaiset, täällä on semmoisiakin ja muut tämmöiset jotkut amerikkalaiset kahvilat, niin ne aukeaa vasta 8. Ja mä haluan jo 8 olla niinku tekemässä juttuja, niin mä lähden nyt kattoo vähän kaupungille, mitä täällä tapahtuu. Vähän ehkä mietityttää, että onko tuo liian kylmä mulle, mutta koska nyt mulla on vaan tämmönen, mulla on itse asiassa muutenkin asuna vähän ehkä, jos jotkut kaverit näkis tai työkaverit esimerkiksi näkis, niin perinteinen matka-asu eli verkkari. Nyt ei ole ketään muita mukana, että niiden tarvitsisi hävetä tätä mun asua, mutta mielestäni on jotenkin ihana olla verkkareissa ulkomailla. Ei täältä tule tuttuja vastaan. Koton pitää aina miettiä, että joku asiakas tai joku muu tulee törmäämään suhun just silloin, kun sä oot kaikista törkeimmän näköinen. Tästä juoksenella pakoon, jos tulee jotain tuttuja vastaan, niin sit ulkomailla kun voi oikeesti olla ihan mitä haluaa, niin se on ihanaa. Tietenkin sit Harvardiin mun pitää vähän miettiä, että siellä mä en sitten verkkareissa puhu. Aika hienon näköistä. Se mitä on jännä täällä, että tässä ei oikeastaan yleensä kuulu mitään ääntä, kun saa mennä tien yli, niin monta kertaa vaan seisoo ja tuijottelee jotain tyhjyyttä. Täällä on Starbucksi. Nyt ehkä me mennään tänne naapuriin. Mä otin aamupalan mukaan. Ja mä vittelin jäädä sinne. No mitä mä nyt sitten ostin, niin näkyy tässä. Ihan hetki. Eli latte. Sitten joku ihana tuore puristettu. Mä oletan, että on tuore puristettu, koska tää oli melkein 3 €. Ja sitten on tämmönen joku laidutusbaageli, jos sellaista edes voi sanoa, että on olemassa. Siinä aikana, kun mä olin poissa, niin tänne on tullut päivä. Tai okei, no aamuhan tää edelleen, koska kello on 7. Mä olin onnellinen ja jotenkin, siis en mä olisi ikinä ajatellut, että mä pääsisin jonnekin Harvardiin. Musta jotenkin tuntuu, että semmonen, mikä ehkä suomalaisia monella on ongelmana, niin on se, että ei oikeasti uskalleta unelmoida. Silloin kun mäkin olin nuorempi, niin mä aina jotenkin pelkäsin unelmoida paljon, koska sitten voi pettyä ja sitten jos saavuttaisi jotain liian nopeasti, niin sitten olisi kauheata, mutta en mä niinku, nyt jos mä mietin jotain saavuttamista, niin mä uskon, että ei mulla ikinä tuu semmoista, että mä koen, että mä oon nyt saavuttanut kaiken. Ja sen takia on hyvä, jos nuorempana pystyy saavuttaa niitä unelmia, koska sitten ne unelmatkin muuttuu. Sä muutut itse koko ajan, sulla tulee isompia unelmia tai erilaisia unelmia. Noniin, nyt mä lähden Harvardiin, eli mä menen alas tekee checkoutin, sitten lähtee taksi sinne Harvardiin ja mua jännittää ihan sikana. Ja nyt mä laitoin itselleni jo business-vaatteet, koska siinä oli pukuohje, miten piti pukeutua, koska sinne piti pukeutua ohjeiden mukaan. Aurinkolaseista ei kyllä mitään mainittu. Mut lenkkareille ei oo saanut mennä, eikä sillä asulla, millä mä olin tänään aamulla liikenteessä. Yes. Eli moi, nyt lähdetään. No niin, nyt nopea esittely. Eli mä sain tällaisen access cardin ja sitten mä sain nimikyltin, eli mun pitää pitää tätä täällä. Mutta nyt mä oon hei tässä mun huoneessa. Eli tää on oikein tämmönen niinku, tämmönen oikein tehokas punkka. Ja sit täällä on kylppäri. Saadaanko sinne valo?
Joo. Siis tosi basicki, mutta mikä täällä oli ihan sikasiistiä. Niin, ihan sikasiisti juttu on se, että täällä on tämmöisiä yhteisiä tiloja. Ja täällä on niinku yhteinen olkkari. Ihan törkeen siisti. Oi. No niin, täällä on. Tästä mä nappaankin heti mukaan. Mulla on kyllä tää jo ollut digiversiona, mutta mä en ole vielä kerännyt lukea sitä. Ja sitten täältä voi ottaa kahvia ja kaikkea ja ne kokouspöytä. Wow. Ihan niinku mieletön. Laitetaan Suomi sinne jotenkin. Laitetaan tää Suomi sinne näkyviin vähän paremmin. Noin, tää on tämmönen. Ja sit mä pääsen tänne. Ihana. Täällä on lounas 12, mikä oli yllärilounas, mä en sitä tiennyt. Ja yllärilounalle mä tuun menee, mut sit mulla on pieni paniikki. Nimittäin tässä on niin paljon niitä keissejä ja pitää olla valmistautunut esittämään se keissi. Ja siis täällä on jotkut ihan siis niin kauheita, että mä saan varmaan sydäri, jos mä joudun esittää sen. Että joutuu kyllä nyt vielä vähän tsemppaa, että minkä näkökulman sit ottaa. Mitä? Ei vitsi. Ei vitsi. Mä saan tällaisen laukun. Siis vautsi vau. Katsotaan. Harvardin sateenvarjo. Sitten täällä on jotain kirjoja. Eikä. Ihan sika ihania. Wow. Ja sitten. No tässä on sitten vissiin kaikki ohjelmat. No ihana. Joo, ihana. Assignmentit. Oi. Ihan sika siisti. Ihan sika ihana. Nyt ei ainakaan tule niinku tylsää. Pakko laittaa, että ihan törkeen hyvä juttu. Ihan tämmönen yksinkertainen, niin täällä on jokaisesta luennosta tämmönen niinku key issues and ideas, personal and organizational implications, actions to implement at work. Just täydellistä. Tässä on vähän minkä tyylisiä juttuja. Täällä on keissejä. Sitten on tämmöisiä kysymyksiä. Do you think Daniel Loeb's criticism of the Yahoo board is justified? Ja on oikeasti aika niinku kinkkisiä. Esimerkiksi tää tämmönen proxy contest, DuPontti, niin tää on niinku tosi hankala. Mulla on ehkä isoin haaste mulla näissä se, että täällä on hirveästi ihmisiä niinku nimiä. Ja sitten mun on vaikea jotenkin muistaa, että kuka nyt oli kukakin ja kuka halusi hallituksia ja kuka siellä oli ja kuka. Ja jotenkin ne nimet menee sekaisin. Ja sitten kun mulla on niinku kuvamuisti, niin mun pitäisi nähdä näiden niinku naamat, niin sitten mä muistasin nää paljon paremmin. Mutta on oikeasti tosi hankala tää koko. Oikeasti tosi vaikeeta. Tää tulee olemaan mulle just täydellinen. Mä oon jo niin paljon, siis kun mä luin nämä kaikki keissit, mulla tuli niin paljon ideoita. Ihan semmonen ensimmäinen juttu, mitä mä haluan tehdä, niin mitä mä mietin, että mitä mä niinku oikeasti haluan saada aikaiseksi, niin on semmonen board book. Tää on nyt Harvard Business School. Mä veikkaan, että tää on päärakennus. Harvardin lippu. Aika makea.
tuo suoraan edes tuo Vaalearakennus on se paikka, missä mä oon ollut tänään. Kävin syömässä. Siellä jotkut meloo. Katsokaa mikä väri niin loisto täällä on. Siis aivan mieletön, koska lämpötila on melkein 20. Ehkä semmonen 17. Jotenkin ihan mielettömän hienoa. Jotenkin tää kampusalue on ihan sikasiisti. Tuolla oli ihan niin pikkukahvilla, siellä on semmonen hyvä henki. Jengi on tosi niinku jotenkin innostunut. Tai siellä on semmonen olo, että jotenkin kaikki on mahdollista. Voisin näyttää mitä mä ostin. Okei, ensinnäkin mun oli pakko ostaa lippis. Pasi pyysi lippistä. Tai pipoa, niin nää lippis oli hyvässä. Saa valita kumman se ottaa. Mä toivon, että se ottaisi tän. Mä haluaisin itse tämän. No sitten Milalle. Oli pakko ostaa tällainen. Mun mielestä tää oli jotenkin tosi söpö. Ja se on nyt sille tuliainen. Sitten mä ostin itselleni paidan. Ja sitten Sanna tilasi paidan. Eli Sannakin saa sitten Harvardin paidan. Mä tulin nyt ekalta luennolta ja me oltiin dinnerillä. Siis kello on taas joku 4. Aamuelämä on aivan tööt ja siis oli niin oikeasti tosi paha olokin. Kun mä lähdin sieltä luennolta, niin mulla oli semmoinen olo, että mä ehkä pyörryn. Sitten oli ihan kauhea, kun se annettiin semmoinen viinilasi käteen ja siis mä en pystynyt niinku, mä pelkäsin, että jos mä otan sen viinilasi ja juon, niin sit mä pyörryn. No ei mun mitään sit käynyt, kun mä olin syönyt, tuli parempi olo, että ehkä sit mä olin jotenkin vaan niinku liian nälkäinen. No, mutta oli ihan sikakivaa. Siis meillä oli ensimmäinen keissi ja se oli tosi mielenkiintoinen. Eli me oltiin luettu etukäteen semmoinen materiaali ja sitten keskusteltiin ja se keissi oli semmosesta Dupont-nimisestä yrityksestä, johon tehtiin sitten tämmönen, mä oikein tiedän, proxy contest. Ja sitten vaan niinku keskusteltiin sen niinku yrityksen näkökulmasta, tekikö se hallitus oikein, tekikö toimari oikein, pitäisikö tehdä hyväksyä, mitä se tämmöinen yritysaktivisti teki. Ja musta tuntuu, että oppi tosi paljon. Niin kun, en mä osaisi kertoa, mitä siinä oppi, mutta jotenkin ehkä isoin oppi oli se, että kun tulee joltakin jotain vaatimuksia, niin pyrkii niinku miettimään, että miksi se haluaa, mitä siinä on niinku taustalla. No sit toinen luento oli ihan yleisistä niinku hallituskäytännöistä ja muista, ja se oli tosi mielenkiintoinen, koska se mitä mä opin siitä oli se, että oli tehty tutkimus, että kuinka hallituksen jäseniltä oli kysytty, että onko ne ollut joskus kriisissä, jossain kriisitilanteessa, niin lähes kaikki on ollut. Eli se, jos on itse hallituksessa, niin luultavasti tulee joku kriisi ja sitten on aika tärkeää, että varautuu siihen. Ne kriisit itse asiassa useimmiten liittyy jollakin tavalla toimitusjohtajaan, että jotain toimitusjohtaja ei niin kuin performoi tai jotain henkilökohtaisia juttuja, joku sairaus ja se oli tosi mielenkiintoista. No sit me oltiin illallisella ja mun pöydässä oli aika mielenkiintoisia tyyppejä. Mä on täällä nuorin. Itse asiassa mut kysyttiin jopa, että minkä ikäinen mä oon. Mä menen nukkuun. Huomenna on ihan sikarankka päivä edessä, paljon keissejä, paljon oppimista, keskustelua. Mutta kaipa mä siitä selviin. Nyt mä oon jo selvinnyt ensimmäisestä luennosta, enkä mä kuollut siihen. Hyvää yötä.